Saakohan tuolla ratasillalla enää kävellä? Saa siellä kävellä mun mielestä. Se on se toinen puoli. Tää puoli varmaan, mistä saa kävellä. Me voidaan tehdä sitten kävely leikkikin sit, kun ihan sitten myös tuntuu siltä. Niin. Mm. Ja voisi ihan kato kävellä sinne. Tästä pystyy kävelemään, ei tässä ole pitkä matka tuonne. Miten me tarvitsee auton lähteä. Mennään tästä nyt tästä tällä hänen korjaa tota. Mennään tänne. Tämä oli pitkään kuule kiinni tässä tämänä, kun siltaa korjattiin. Tästä ei päässyt, niiden kamat oli tässä. Ja kerran sitten Oili kuule lähti ajamaan tästä isän neuvosin, kun ei se tiennyt, että tämä on kiinni. Niin siitä se oli lunta, että se jäi kiinni, kun nyt se, jotenkin ne sai sen sitten. Tässä on ollut kuule KOP joskus, tiedätkö? Tämä on aina suojeltu rakennus, tuossa on tuollainen limppa, mihin aina joku törmännyt, kun aina korkeat autot törmäsi tuohon. Tuolla on kirja. Siinä on ollut pankki. Joskus tuolla vasemmalla tuossa on ollut pankki. Ajatakoon tuosta läpi. Mä pääsenkö sitten? Pääsen siitä. Ajatakoon me tästä nyt, niin voidaan katsoa vähän mitä siellä. Voinko tästä mukaan ajaa? No, ei pääsenkö sieltä. Se on pois. Mennään eteenkin. No. Tuonne parkkipaikalle pääsen. Niin, sinne. Ei mä nyt sinne mennä. Joo. Täältä päästään. Ei kun se istuu tuossa asennossa. Mennään eteen. Täällä ei taida olla ketään kotona. Joo, suojella se on. Arkoin vaan, kun me saamme sen tänne. No niin. Siinä on tyhjä. Tuolla alhaalla, kato. Tuossa on tommonen kaveri. Terve. Mitäs Kaija? Terve. Ei se nyt oo. Ei se oo puhetta. Terve. Ei oo. Tossa. Ne on kaikki niin sisään. No. Siinä perällä. Ai kato, siellä on kolmalla. Se on kato, se nukkuu. Aha, niin joo. Ei vitti herättää. Ei vitti herättää. Tuttu hoitaja.
Terve, terve. Mikä tää nyt oli? Kamuks tää on? Terve, terve. Terve, terve. Terve, terve, terve. Mitä kuuluu? Jaa. Niin. Sitä ei oikein uskalla mennä tapuilta. Terve, terve.